jatkamaan ruuvaussuorituksia. Tietenkin välillä rinkaa.
mä tämän massan siirtä ja tämän ruumiin, että sillä kyllä saa. Saa kyllä tasaastikin, kun tietää vaan mitä tekee. Ja saa tosiaan nuo pellot kuvalta, mutta ne pitää olla näin, että keskeltä ylempänä ja reunalta alempana, että se homma pelaa.
pitäisi saada ankkuri taas noukkaan, että me päästään täällä liikkumaan. Ja mun tuota niin. Tosi märjät tämä pellon reuna, kun tuo on tuo oja täynnä vettä. Tuo pitäis tuo imukoko ja se on tuolla noin ylhäällä. Ja pitäis muuttaa tänne keskemmälle, että saataan se vesi kulkemahan täällä. Mä oonkaan laskenut nämä pellot niin paljon. Se meinaa istua nyt siihen. Tarvitaan melkein toinen reaktori nyt ankkuriksi tuohon, jotta me selviämme tästä tilanteesta. No niin, nyt oli ruuvaukset suoritettuna ja märkiä nämä reunat, kun tuota on vesi nuo ylhäällä ojii, pitää tuota saada koko ajan putki pitää muuttaa muualle, kun on vettä vähän alemmas täällä, mutta toi nyt vähän sinne päin jo, muuta kuin lanaa näyttää ja pötkö pintahan. Nämä pumppailla vesiä noista ojista ei se poista, vähän kuivahtaa. Päivällä pitää palovahtia. Tuossa oli saatana yksi kivi. Heti häältä rupesi savu nousemahan. Ei sitä ainakaan enää nouse. Savu, jotta tuota. Päätyjäkin vähän sitä madalsii. Saa lanalla tehdä sitten viimeisen silauksen vielä ja sitten ei muuta kuin palika pintahan kuivamahan ja sitä dataa. Ruuviin pitäis muuttaa saatana näitä pyöriä vähän. Se on tuota, niin mä ymmärsin, että tämä on vapomallin ruuvi. Meriläisen kierukka siellä on, mutta vapomallin ruuvi. No pyörät vähän huono, kun on märkää, niin se tahtoo aina painua saatana. Sitten on traktorikin kiinni, kun pitäis muuttaa tuota. Mutta vaikkahan nämä pyörit olis tässä, mutta nämä kummakin tuonne eteen ja panis vaikka tänne taakse sitten vielä yhden mettäkoneen pyörän, tekis siihen akselat ja tällingit sille, niin rautapyöräthän kaikkein paras olis, mutta tuota kun se
tuo no siirtymä kaikki soratietä näille Nevoolissa, niin joutuu jonkun matkaa koluttamahan tietä pitkin, niin se kolajaa sitten niin totta jumalauta, jotta ei se paremmat nuo kummipyörät on siinä mielessä. Toki ihan leviä pellipyörät olisi sitten jyrääskin vähän samalla, mutta pitää siihen kehitellä jotakin siihenkin. Mutta toimii nyt nuonkin. Joo, siinä on viimevuotinen kasa. Kalikkaakaan ei oo viety siitä. Ei muuta kuin lisää päähän vaan, onhan tuossa vielä tila. Eikö ne sitä joskus katu? Sellaasta. Ei kai siinä sitten ensi viikolla mennään meriläisellekin naamaan pötköjä tuonne. Viikonlopuksi mennään kotia katsomaan, mitä siellä tapahtuu. Kelit on nyt korjat. Ensi viikollahan se lupasi totta jumalata 30 vissiin lämmintä, jotta tuloo kyllä kuumat oltavat, mutta onneksi tuohonkin on jälkiasennettu tuohon 980, niin tuo ilmastointi tuonne katolle, niin se vähän helpottaa elämää. Tai aika paljonkin helpottaa elämää. Se on vaan tässä ruuvauksessakin niin mieluusti ajaa kyllä takalasi auki, jotta kuuluu vähän mitä tuolla tapahtuu tuo ruuvin terän tykönä. Niin. Terääkin pitäisi näköjään se talvella huoltaa. Huoltaa. Aika paljonkin tuosta on kääntynyt tuo. Hitsataan vähän siihen lisempiä, niin puroo paremmin. Tuolta päästä sen on vielä aika hyvä. Tänne joutuu vähän oikaasemahan. Joo. Roksit on siitä muuten hyvä kengät, mutta ne kerää rapaa niin saatanasti. Siinä on tosiaan 980. Ei mikään kaunis yksilö, mutta ajaa asiansa ja tarpeeksi vähän hienoa tekniikkaa, niin se pelaa. Moottorihan tähän tosiaan vaihdettiin. Oliko se viime vai edellis vai sitä edellisvuonna, kumminkin. Sieltä meni jakopää korkkas. Siihen justiin tehtiin saatana koneremontti, kaikki männät ja kaikki uutta silloin. Ruuvaamassa sillä silloinkin oltiin. Yhtäkkiä vaan tussahdus kuuluu ja sininen savu putkesta. Se oli sitten selvä sillä. Se oli tuo lohko niin kulunut se jakopään aksiloitten kohdalta se lenkkas siellä vaikka kuinka paljon, ettei sitä olisi saanut enää kestämähän, niin pantiin sille toinen pata sitten. Tämä on isompi sitten tämä moottori, että onko tämä nyt tämä akrimallin tuota niin. Mikä vittu tämä nyt oli? Ikään muista, mä oon sen monta kertaa kysynyt, mutta ei tarvitse klipiäkään mihinään. No joo, eli tähän väliin pieni lisäys, että se on 115-90 moottori tuossa reaktorissa. Varma toiminen peli. Ainut miinuspuoli on tuo ohjaus, jotta kun se ei ole kuin yhdellä sylinterillä, niin se takertaa välillä nelivetopäällä varsinkin. Niin välillä meinaa mennä hermot, kun ei pyörä käänny halutulla tavalla, siinkin kun laittais toisellaan se etukehero ja kahdella sylinterillä. Sitten rupias pyörä kääntymään. Mutta menee se nuokki. Sillä lailla.
ei kai siinä muuta kuin... Oho! Juomapullo putu. Ei kai siinä muuta kuin mennä kapheen keittohoija. Tämä päivä olisi sitä paljon vaille valmis. Ensi viikolla uudet kuviot ja suunnitelmat taas sitten. Joo, mutta eipähän siinä mitään, niin mennähän näillä, palatahan asialle.